voidaan ajatella. Jos mä teen mun työn sillä tavalla, että mä itse arvostan sitä, niin se näkyy. Mm. Meidän aikana voi olla, että se oli vähän niin kuin se on penseetä. Että... Eikö niin, että kuolema on osa elämää? Toivoahan ei voi koskaan niin kuin menettää eikä pidäkään menettyä. Me voitaisiin suositella tuon arkkiatrin kanssa sisätautioppia. Kivoin tapahtumia mielestä. Ei ollut mitään semmoista pingottuneisuutta. Tieto lisää tosiaan. Ei lääkärin työ ole mikään ammatti, vaan se on tämmöinen moraalinen kannanotto hyvän puolesta pahaa vastaan. Rakasta kaikkia, luota joihinkin, älä vahingoita ketään. Edessäni on nyt kiehtova matka parantajan polulla terveyden maisemassa, mutta niin kuin on ollut tapana sanoa, olkaa ihmisiksi. Thank you.